Saipan keltamustaa perhepäivää vietellään kisapuistossa ja nyt löytyi Mikael Kuronen haastattelupisteeseen. Minkälainen on päivä ollut sinun osaltasi? No tossa on vähän nimikirjoituksia jaeltu ja sit pikkulapset on halunnut valokuvia ottaa, että ihan lepponen meininki on ollut ja on ollut kyllä ihan kiva nähdä näitä pieniä ja vähän isompiakin faneja, että hyvät mietteet. Tuossa noin kun hieman ennen juteltiin, niin jäälle ei kuulemma ole tänään Kurosen pojalla asiaa. Olisiko tullut liian pahoja nöyryytyksiä vai miksi ei jäälle pääse? No siellä olisi oltu ehkä vähän purjeessa, että siellä on hyvännäköistä menoa, että ihan kiva olla täällä katsoman puolella tänään. Minkälaisella fiiliksellä kannattajat ovat olleet, varsinkin nuo pienemmät, on varmasti hymy ollut huulilla? No on kyllä ollut hymy huulilla ja tosi semmoisia ystävällisiä ovat, että aina kiittävätkin, että en tiedä onko vanhemmat sitten erityisesti tätä heille painottanut, mutta on ollut kyllä hymy huulilla ja kivoja pikkulapsia on ollut. Hieman mietitään noita peliasioita tähän väliin, niin minkälainen kausi on omasta mielestä omalta osaltasi ollut? No sanotaanko semmoinen keskinkertainen, että ihan hyviä asioita on ollut ja sitten tietysti niin kuin kuuluukin, niin paljon parannettavaakin on ollut, että semmoinen tasainen ja semmoinen ihan ok, mutta tästä lähdetään nyt joulun jälkeen niin omalta kohdaltakin parantaa vielä, että siinä. Onko jotain tiettyä asiaa, minkä uskaltaisit paljastaa kaikille kansalle, mitä erityisesti haluat itse paranevan tuossa loppukauden aikana? No ei sellaista yksittäistä, että lähinnä sellainen kokonaisvaltainen pelaaminen, että siihen sisältyy niin puolustus- kuin hyökkäyspelaaminen, että pyritään siihen, että niin kuin kokonaisvaltaisesti tultaisiin paremmaksi. Minkälaiset omat ajatukset ovat olleet, kun tässä on pelaajien kanssa jutellut, niin kausi on ollut kaksijakoinen, on ollut huonompi jakso, nyt mennyt taas parempi jakso, niin millä tavalla itse olet omassa päässä tätä käsitellyt kautta? No joo, siinä oli marraskuun aikana semmoinen vähän synkkä jakso, että kolmen pinnan voitot kiersi meitä, mutta kuitenkin sitten päästiin nyt ennen joulua ihan hyvään vireeseen tossa, että me kuitenkin vaikeinakin aikoina jaksettiin uskoa omaa hommaa ja tehtiin jäällä hommia ja jää ulkopuolella painettiin hommia, että kyllä se sieltä työn kautta tuli sitten taas, että ja nyt on tosiaan niin kuin sanoin, niin hyvä jakso alle ja tästä on nyt hyvä jatkaa sitten joulun jälkeen. Ja tietysti katsomassa luotetaan siihen, että hyvä joukkue parantaa kevättä kohti. Ei mennä asioiden edelle, mutta kyllähän se kuitenkin pitää kirkkaana silmissä, että pudotuspelit se ainoa oikea tavoite on tässä vaiheessa. No se on ihan selvä homma, että runkosarja pelataan sillä, että sinne päästään ja sitten siellä on ihan oma maailmansa taas, että periaatteessa niin kuin oma kausi alkaisi kauden perään, että mutta se on tosiaan tärkeää, että ollaan siellä playoffeissa ja sitten kun ne pelit alkaa, niin sitten taistellaan ihan mistä vaan halutaan, että Ja kun vietetään tällaista hieman pikkujoulufiilistä, joulun odotusta, niin pakkohan se nyt on nämä perinteet pitää hengissä. Minkälainen on Kurosen joulu? No Tampereella se vietetään, että perheen ja isovanhempien kanssa siinä ollaan ja kinkkua syödään ja saatetaan joulukirkossakin käydä, että tämmönen ihan perinteinen, ei mitään sen kummallisempaa. Ja kun kinkkua syödään, niin sitä saa sulatellakin aika nopeasti, kun jo muutaman päivän aaton jälkeen pelit jatkuvat. Kuinka helppoa tuo muutos on pelihommista tuollaiseen perheen kanssa rauhalliseen ajanviettoon ja sitten taas siitä uudestaan työntekoon ja pelihommiin? No kyllä se ihan helppoa sillä, että voisi kuvitella, että pidennetty viikonloppu, jossa syödään sitten vähän tukevammin ja vietetään kuitenkin tärkeää juhlaa, mutta sitten tosiaan 26. päivä jatkuu, niin silloin ollaan valmiita ja 7. päivä pelataan. Että. Onko odotettavissa se, että valmennusjohto on siihen 26. päivä treeneihin vähän jotain rankempaa kehittänyt? En usko, että veikkaa, että ihan perinteinen peliä edeltävä harjoitus siinä on. Kiitoksia ja oikein hyvää joulua. Kiitos samoin.